Morjesta vaan kaikille. Tänään me kuvataan taas jälleen kerran Clash Royale. Tänään mä oon Kutosareena, niin kuin näettekin. Ja otetaanko me heti battle? No otetaan. Elikkä pammapämä. Ja tämä niin kuin noi on huonoja. Noi. Mut miten se sai mun Baby Dragonin alas? What's a hap? Se sai mun Baby Dragonin alas. Ja thanks. Tässä on maa. Tasomaa. Mikä se onkaan? Lienee. Mut areena. Aika on tosi hyvä areena. Mä tykkään tästä niin paljon. Mut hävisin. Mut ei se haittaa. Mä tulin just äsken. Tints. Tänne Kutosarenalle. Ja mä oon kohta 7 areena. 2000. Tints. Tää mun pitäis saada. Tää. Mä oon sit täällä Uni. Mikä se olikaan? Royalen. Elikkä, eikö tää video päättyis tähän ja se ois